Sähköportaat vievät minut alas. Kukaan ei ole palauttamassa pulloja. Liiteri on vielä kiinni. Ylitän vilkkaan ratapihan tien. Kohtaan harmaana maanantaina syntymänsä kokevan sillan. Kahdeksan siltapilaria on puhjennut maasta. Yksi sillan laakapalkki lepää paikallaan. Sillan vastakkaisella puolella kauhakuormurit, maansiirtokoneet, järeä nosturiauto ja siirtolavetti rekka pyörivät kuin terästyöläismuurahaiset. Räjäytystyömaan varoitussignaali piipittää kiihtyvään tahtiin. Liikenne seisahtuu, maa tärisee, mustat rengasmatot kohoavat ilmaan. Taivaan korkeuksissa monisatanokkainen hanhiparvi vaeltaa kiiloina kohti pohjan. Kellepaita on vaihtunut ruskan. Muutos on ikuinen.